Tervetuloa Yritys Hyvä Podiin. Mä oon Aku Ilomaa. Ja mä oon Noel Heinonen. Ja me ollaan saatu tänne vieraaksi Niko. Niko, esitteletkö itsesi? Mä oon Niko Ranta. Mä oon 21-vuotias yrittäjä. Mulla on 3 eri firmaa. Yksi on kuljetusalalla, yksi on tämmönen teknologia kautta rakennusala. Ja sitten yksi on tämmönen vähän kokeellinen, niin kuin mitä mä voisin sanoa, internetrahafirma. Mistä sä oot saanut ideoita, kun nämä on 3 tosi eri alayritystä? Miten sä oot oppinut toimimaan niissä? Tämä kuljetusala tuli siitä, ensimmäinen yritys, kun mä oon ollut alalla kevytyrittäjänä ja sitten toiminimellä. Ja nyt mä oon kääntämässä sitä osakeyhtiöksi. Sitten tämä toinen yritys, mikä on vähän, voisi sanoa rakentamisalan kautta teknologiamiksaus, on mun hyvän ystävän idea ja sitten se pyysi mua mukaan hyppäämään siihen. Kertoisit sä meille sun uratarinasta? Mä sanoisin, että se lähti siitä, että kun mä astuin työmaailmaan, niin mä olin varmaan 5,5 vuotta työntekijänä. Sitten mä hain toiseen firmaan töihin, sitten mä siellä tein kuukauden työntekijänä ja sitten mulle tuotiin tämmöinen mahdollisuus, että hei, mitä sanoisit kevytyrittäjyydestä? Ja sitten mä nopea googletin sen ja katsoin, että hei, tämähän kuulostaa hyvältä. Ja mä tein sitä 1,5 vuotta. Ja sitten kysyttiin, että hei, haluaisit sä taas mennä vähän eteenpäin toiminimihommiin? Ja enpä mä tiedä, varmaan tekemisen kautta. Ja sitten mä huomasin, ehkä yrittäjyydessä on vähän semmoinen stigma, että se on tosi vaikeaa ja hankalaa starttaa ja kaiken näköistä. Tietenkin riippuen alasta. Ja sitten mä tajusinkin, että ei tämä ole niin supervaikea tämä yrittäjyys. Ja sitten mä perustin muutamat osakeyhtiöt ja lähdin mun hyvän ystävän kanssa rakentaa toista ja sitten tätä kuljetuspuolta ihan vaan töitä tekemällä. Eli sulla on tosiaan paljon yrityksiä ja paljon happeningia siinä sivussa, niin minkälaisia mahdollisuuksia ja myöskin haasteita tää tuo eteen? Mä sanoisin, että ehkä suurimmat haasteet mulla on ollut tommoset sopimusasiat, kun on paksuja soppareita, mitä pitää katsoa, kun välttämättä ei ole itsellä niin suurta juridista osaamista. Ja sitten kun lähdetään kokonaan uudelle markkinalle uuden tuotteen tai palvelun kanssa, niin se, että miten me saadaan rakennettua siitä pienen pohjatyön kanssa toimiva liiketoiminta. Kertoisit sä sun tukijoukoista? Mä sanoisin, että mä oon itse vähän semmoinen yksinäinen susi, että se ei ole välttämättä hyvä asia aina. Se, että jos sulla on paljon porukkaa ympäri, niin sulla on paljon mielipiteitä. Toisaalta kaikki mielipiteet ei ole aina hyviä. Ja sitten se, että perhe ja kaikki ystävät totta kai aina ajattelee sun parasta, niin se voi myös samalla olla vähän semmoinen pieni jarrutus siihen, että onko toi nyt vaarallista ja voiko tuossa käydä silleen, voiko tuossa käydä tälleen. Mutta mulla on muutama läheinen ihminen, kenen mä oon saanut luotua suhteen, jotka elää semmoista elämää, mitä mä haluan elää, niin niiltä mä yleisesti otan ehkä suurimman tuen. Kun sivutaan tätä tukijoukkojuttua, minkälaisia verkostoja sitten on muodostunut matkan varrella? Niin kuin sanotaan jotain yrityskumppaneita tai jotain tämän tyylistä. No mä sanoisin, että suhteita mä oon luonut ihan omalla reippaalla esittäytymisellä ja ihmisten kanssa kun oon tavannut, niin mä oon semmoinen tosi heittäytyvä ihminen, että mä pystyn mennä juttelemaan tuntemattoman ihmisen kanssa tunniksi jossain kaupan pihalla ja se ei ole mikään ongelma mulle. Mä sanoisin, että ehkä semmoisen kautta mä oon saanut ja sitten tuttujen tuttuja ja sitten kun mä oon huomannut, että niillä on antaa hyviä neuvoja tai muita, niin sit mä oon niistä pitänyt vähän tiukemmin kiinni. Että on sit myös, jos tarvii apua jossain, niin sit pystyy sieltä kysyä. Sulla on kuitenkin jo 3 yritystä, niin osaisitko sä kertoa jotain, että mitä kannattaa ottaa huomioon, kun perustaa yrityksen? No mä sanoisin, että siinä on muutama asia, tämä on ehkä vähän olotarina, mutta kun mä olin perustamassa mun yhtä firmaa, niin se liiketoiminta ei ollut semmoinen, että miten mä haluaisin lähteä jatkaa ja yrittää ihan tosissaan. Ja sitten kun mä olin perustanut yrityksen ja pistänyt sen kaikkiin rekistereihin, niin sehän sitten jäi sinne, kun rupesi keskittyä muihin asioihin. Joo. Onneksi sitten valtion puolelta oltiinkin sit hyvin avuliaita, että me sovittiin palaveria ja katsottiin, että mitä saadaan tehtyä asialle ja ei mitään, se hoitui ihan hyvin. Mutta mä sanoisin, että katsoo verot kuntoon, alvit sun muut. Sitten jos tarvii jotain lupia, niin
ne kattoo kuntoon ja ei sit vaan katsoa, että on valmis tekee töitä se homma eteen. Mitkä olisi sun 3 pointtia nuorelle, joka harkitsee lähteä niin kuin yrittäjäksi? Ja mä sanoisin, että ehkä tärkein asia on se sun panostaminen, että kuinka paljon sä oot valmis panostaa siihen hommaan. Että onko se semmoinen, että sä suostut tehdä sitä arkipäivisin vai onko se semmoinen, että sä voit tehdä sitä kellon ympäri, jos se vaatii sen. Että ehkä se miettii, että kuinka totinen juttu siitä tulee ja kuinka totiseksi on itse valmis menemään. Sitten mä sanoisin, että ehkä toinen asia on se, että tekee vaan koko ajan ja mahdollisimman paljon, niin kyllä se sitten jossain kohtaa sieltä joku onnistuu. Ja se on tosi vaikeaa, kun sä lähet miettimään, että mä haluaisin olla yrittäjä näin edespäin, että mitä mä teen, mitä se on, miten se toimii. Niin koittaa miettiä jonkun jutun ja jos joku kiinnostaa, niin sit vaan hyökkää siihen kimppuun. Että ei se ole oikein sinänsä sen kummosempi. Ja sitten vielä 3. asia, niin koittakaa etsiä ihmisiä, joilta voisi kysyä neuvoa. Se vie tosi pitkälle. Millaisia tavoitteita sulla on niin kuin lähiajoille? No mä sanoisin, että mun suurin tavoite ja se mihin mä käytän ehkä tällä hetkellä kaikista eniten aikaa on tää yritys, mikä mulla on mun ystävän kanssa puoliksi, mikä liittyy tähän rakennus- ja teknologia-alaan. Niin sitä mä oon koittanut rakentaa mahdollisimman paljon tässä nyt lähiaikoina, koska aina pitää toivoa ja aina pitää uskoa, niin mä uskoisin itse, että tämä voisi olla semmoinen vähän suurempi, mikä voisi onnistua, niin että saisi sen käyntiin, kun on sen liiketoiminnan. Onko sulla mitään niinku harrastuksia vapaa-ajalla, mitä sä teet? Vähän millä mä oon koittanut painottaa tätä niinku työ- ja vapaa-ajan elämää on, että mä oon vähän käynyt hakkaamassa golfia ja sitten toinen, mistä mä tykkään tosi paljon, niin on koiran kanssa käydä pitkin metsälenkeillä. Joo. Et se on, miten voisi sanoa, hyötyliikuntaa ja Joo. kun on luonnossa, niin sieltä saa hyvin inspiraatio ja vähän älylaitteista pois, niin pää selkenee. Joo, mistä sä saat motivaatio sitten tehdä niin kovaa töitä? Ja... No, mulla on itsellä semmoinen niinku end goal, mitä mä ajattelin, että mä oon pistänyt tavoitteeksi, mä oon nyt 21-vuotias, maaliskuussa tulee 22 täyteen. Niin mä oon tehnyt semmoisen suunnitelman itselleni, että 30-vuotiaana mulla on semmoinen tilanne, että mä voin tehdä mitä vaan, milloin vaan ja missä vaan. Et ei oo ajallisia rajoitteita tai rahallisia rajoitteita. Joo. Niin mä koetan vaan jaksaa sillä eteenpäin ja sit se ei saa kans, mulla on koko ajan hirveä kiire saada niinku elämää aina yksi steppi eteenpäin, niin varmaan semmoinen on mun niinku motivaatio hakija. Sulla on varmasti kovia tavoitteita ja unelmia, mihin sä haluat päästä. Ja mä ajattelin kysyä semmoista, että onko sulla joku suunnitelma, että sä menet niinku portaittain kohti niitä unelmia, että sulla on jotain tiettyjä steppejä, mitä sä sit niinku haluat uralla saavuttaa, vai onko se sitten enemmän niinku silleen, että sulla on se yksi päätavoite ja sä haluat niinku mennä täysillä sitä kohti ilman niinku minkäännäköisiä semmosia välisteppejä? No mä sanoisin, että mitä mä oon itse tehnyt, niin kun mä löydän jonkun jutun, mikä mua kiinnostaa ja mä näen siinä potentiaalia, niin mä otan semmoisen tunnelivision siihen, että jos sä koetat lähteä 180 pomppia joka puolelle, niin sit siitä hommasta se on huomattavasti vaikeampaa, että sä otat jonkun tavoitteen ja sit sä rikot sen pieniksi tavoitteiksi. Koska pienet tavoitteet sun on helppo, vaikka että mitä mun pitää tänään tehdä, mitä tällä viikolla, tämän kuukauden, puolen vuoden aikana tehdä. Niin silloin kun, jos sä saat rikottua sen, niin se on tosi paljon helpompi niin kuin visualisoida se, että mitä se ottaa sen tavoitteen tai unelmaa eteen. Niin mä sanoisin, että mulla on itse tunnelivisio ja sitten portaittaa sen. No yrittäjällä on niinku kumminkin tärkeä sietää erilaisia paineellisia tilanteita, että saattaa tulla vaikeita keskusteluja, vaikeita sopimuksia, mitä pitää itse päntätä ja joutuu muutenkin niin kuin näin yleensäkin vaikeisiin paikkoihin, niin miten sä oot onnistunut kehittämään itsellesi niin kuin sitä paineensietokykyä niin kuin paremmaksi tässä matkan aikana niin sanotusti? No mä sanoisin, että toi on ehkä semmoinen asia,
mikä tulee luonnostaan, mutta minkä eteen sun pitää tehdä töitäkin. Kun mä aloittelin, niin mä sain silloin mun semmoiselta yhdeltä mentorilta hyvän vinkin, että älä koskaan allekirjoita sopimusta esimerkiksi ensimmäisen kerran, kun sä näet sen. Että jos se on siitä kiinni, niin sit se on siitä kiinni. Sä jätät sen pöydälle. Että mieti aina asian yli ja sitten hoida se loppuun. Niin mä sanoisin, että ehkä suurimmat, miten mä oon opetellut itse, että älä hutiloi. Tee asiat rauhassa ja kyllä se paineensiirtokyky tulee sieltä sen matkan mukana, mutta treenaa sitä ja älä ota kaikkea ihan superliian vakavasti. Et sit jos sä pystyt pitämään vähän semmoisen rennon fiiliksen siinä mukana, niin silloin se on paljon helpompi. Yes. Oli ihan hieno saada sut vieraaksi tänne ensinnäkin, että kiitos siitä. Että... Kunnia ensimmäinen kerta podcastissa. Niin, kyllä ja kiitos mun ja Noelin puolesta. Joo, kiitos. Ja toivottavasti ollaan myös yhteyksissä niin kuin tulevaisuudessa tämmöisten projektejen tiimoilta. Että... Joo, ei mitään. Hei, tsemppiä teille jätkä tulevaisuuteen. Yes, kiitoksia ja samoin sulle.